Aloitetaan lehdistötilaisuus Business Joensuun klubilla ja Joensuun mailla vastaan Manse TP, tänään Manse PP vahvempi jaksoi 0-2, onnittelut siitä Jani Komulainen, Perttu Ruuska, 3 pistettä teille ja kiterreissyn jälkeen kyllä selkeä kasvonpesu teiltä, olitte ensimmäisellä jaksolla, voisi sanoa, että herra ja hidalko tuolla kentällä, siinä ei ollut epäselvyyttä, kumpi oli vahvempi, toinen jakso sitten taas puolestaan tuommoista kissahiirileikkiä yhden juoksun peliä ja lopulta Perttu Ruuska ratkaisi hienolla lyönnillä siihen 2-3 ja se piti loppuun asti. 3 pistettä teille, Perttu Ruuska, kommentit matsista. No joo, jos lähtee sitä kiteenreissusta, niin se oli ohipeli meille ja se kyllä varmasti kaikki tuossa joukkuessa ymmärsi, että semmoisen ei tarvitse enää toistua tällä kaudella kertaakaan. Ja kyllä mä aika luottavainen oli aamulla, kun lähdettiin tähän kentälle aamulämmöille, että nyt on parempi joukkue ihan varmasti, että me ollaan kyllä tänä vuonna on tällä joukkueella todistettu, että harvoin ollaan kyllä 2 kertaa huonosti pelattu. Ja ensimmäinen jakso oli aika paljon parempia ja toinen jakso oli sitten semmoista playoff-vääntöä ja olisi voinut varmaan kääntyä kummin päin vaan, mutta tuntui, että kyllä me tänään niskan päällä oltiin kuitenkin 8 vuoroa ja sitten 6-3 tilannetta vastustajalle varmaan, en nyt tarkkaan tiedä, tuntuu, että varmaan ollut tähän mennessä sarjan paras tekemään tilanteita, niin se on kyllä kova suoritus tällä kentällä. Henkilökohtaisesti näyttää, että lyönti on tällä hetkellä aika namisti kepissä, että tuntuuko se myös sieltä, kun menen astelee tuonne kotipesään, että nyt tulee? No joo, kyllähän tuossa tulee monenlaisia pelejä, mutta kieltämättä nyt viime aikoina on alkanut tuntumaan lyöminen paremmalta ja alkaa olla semmoisia pelejä, että niihin kyllä syttyy ihan itsestään. Kiitos paljon Perttu, jatketaan Niko kanssa. Niko Korhonen, teiltä voisi sanoa, että vahva alku tähän jatkosarjaan, mutta nyt sitten 4 peliä kotona tähän näin Manse PP:tä vastaan ja siitä jäi paras terä tällä kertaa Joensuun mailalta puuttumaan, vaikka toisella jaksolla kampoihin laitoittekin, mutta kommentit matsista. No joo, ei ole oikein kommentteja kyllä löydy hirveästi. Eka jakso oli mitä oli, mutta toiselle jaksolle hienosti parannettiin tekemistä, että en tiedä onko sitten pientä kisaväsymystä alkako olemaan, että aika raaka on tämä loppuottelutahti, niin semmoisia helppoja ja huolimattomia virheitä tehtiin. Tosi paljon tuossa sisäpelissä. Miten paljon se vaikuttaa henkilökohtaiseen peliin tuolla sisäpelissä, kun on melko lailla naulattuna ollut tuo ykköskärjen järjestys läpi kauden ja nyt on taas sitten pikkusen rulettia pyöritelty. Tietenkin ei halutulla tavalla tai halutuista syistä, mutta nyt kun on jouduttu pikkasen muokkaamaan kokoonpanoa, niin onko se vaikuttanut oman peliin? No ei. Se numero, mikä on hihassa, niin siihen pitää asennoitua, että sellaisia tehtäviä tulee hoidettavaksi, että ei auta muuten, että joukkueen pääelämennään kuitenkin. Selvä, kiitos paljon Korpa. Jatketaan pelijohtajien kanssa. Jani Komulainen, onneksi olkoon voitosta, 3 pistettä teille ja hieno esitys täällä Bolt Stadionilla. Kommentti matsista. Kiitos ja oli tosi hyvä tasapainoinen esitys, että niin huippujoukkueen vastassa ja pelannut äärimmäisen hyvin tässä viime aikoina, niin me sitten taas lopattiin tuolla kiteellä, niin siinä vielä se tausta tähän hommaan, niin pelattiin kyllä tosi kypsä ja järkevä pesäpalloottelu. Että vaikka siinä nyt 2 juoksua lahjoitettiinkin molemmilla jaksoilla avausjuoksu, niin sekään ei lannistanut että se oli jotenkin niin luottavainen koko ajan tuo joukkueen oman tekemisen ja sillä tavalla oli helppo olla tänään tuolla kentällä. Selvä, kiitos paljon Jani. Mikko Huotari. Ei tullut palkintoa tästä päivästä, eikä se oikein tahtonut kukaan oikein kurottaakaan siihen palkintoon. Toisella jaksolla kuitenkin hyvää vääntöä, mutta ei se kuitenkaan ollut pisteiden arvosta vääntöä loppupeleissä sitten, mutta kommentit matsista. No kyllähän se voi tiivistää siihen, että peli ei valehtele. Se ei valehdellut tänäänkään. No mitä pitää tehdä, että rupeaa erilainen totuus tulemaan? No kyllähän nyt niin kuin voimaa ja energiaa tarvitaan, että varmaan se on niin kuin ensimmäinen miete, mitä tarvitaan. Mitä mieltä tuosta päivän sisäpelin rullaamisesta? Se ei oikein lähtenyt missään vaiheessa niin sanotusti normaalille jengoille. No ei se tänään lähtenyt ja sitten arvo kyllä pitää laittaa Juha Puhtimäelle, että hän pelasi lautassa äärellä tosi hyvän pelin ja sitten päästiin muutaman kerran viemään, niin sitten etukenttä teki ratkaiseviin paikkoihin kovat palot, että myös niin kuin vastustaja oli niin kuin mansikärkijoukkojen, niin teki myös yksittäisiin niin kuin hetkiin, missä ehkä olisi ollut mahku, niin painasta niin palot.
Kiitos paljon Mikko. Kysymyksiä? Lämmin kiitos, ei muuta kuin turvallista kotimatkaa. Kiitos.